Tervetuloa takaisin Tiedemysteerien pariin. Tällä kertaa tutkitaan käänteistä sirontaa tämmöisen porrasvieterin avulla. Vastaavaa ideaa takaisin heijastuvista aalloista käytetään esimerkiksi ultraäänikuvantamisessa. Me kiinnitettiin kaksi vieteriä päistä toisiinsa ja sitten ripustettiin se siimoihin tämmöiseen hässäkkään, että se saisi heilua mahdollisimman vapaasti ilman kitkaa. Jos nyt lähetämme toisesta päästä aallon kulkemaan vieteriä pitkin, huomaamme, että se kulkee toiseen päähän ja heijastuu sieltä takaisin. Mitä jos meidän lähettämä aalto kohtaakin jonkinlaisen muutoksen vieterissä? Laitetaan vaikka lisäpainoja keskelle vieteriä. Havaitaan, että siinä kohdassa, missä vieterin tiheys muuttuu, siitä tulee pieni aalto takaisinpäin ja osa aallosta menee läpi. Nyt meillä onkin kaksi muutoskohtaa vieterissä. Jokainen muutos vieterin ominaisuuksissa lähettää takaspäin tulevan viestiaallon. Mutta useampien viestien tapauksessa ne muuttuu tosi hankalaksi nähdä. Siksi me käytetään seuraavassa videossa matemaattista mallinnusta apuna ja tarkastellaan noita pikkuviestejä simuloitujen aaltojen avulla. Nyt kun tutustuttiin aaltoihin ja miten ne lähettää viestejä muutoksista, niin voidaan seuraavissa videoissa edetä mysteereihin, jossa me lähetetään aaltoja tuntemattomaan asiaan ja yritetään tulkita sitä sitten näiden viestiaaltojen kautta. Vähän niin kuin kaikuluotauksessa tai tutkassa.